rauhassa. Vedä se jalka pois sieltä, se jalka tulee sieltä pois, se ei ole tiukasti kiinni. Matala 1, ottelu numero 58. Jalka vapaaksi, vasen jalka vapaaksi. Haaparanta. Vasen jalka vapaaksi, Aleksi. Just noin, hyvä, sit on Lempinen, Valtteri Leinonen, Eveliina Korppikamma, Silja Soikka. Paina kaveri mattoon, paina, hyvä! Hyvä, selkää, käy selkää, kierrä selkää! Kierrä selän puolelle, toiselle puolelle sä pääset backmonttiin paremmin. Lyö se vasen käsi syvemmälle, niin saat anakonda. Jalka vapaaksi taas, jalka vapaaksi, jalka vapaaksi! Lyödään vasen käsi syvälle, niin saat anakonda. Hyvä, just noin! Käy nyt, kierrä! Paine, älä anna jalkaa! Jalat vapaaksi! Jalka vapaaksi! Jari Timlin, matala numero 1. Käsi sinne, underhookki, Matala 1, ottelu numero 59, Joni Lempinen, Valtteri Leinonen. Valmistautuu Emilia Hovi, Tiia Hyrönen. Onks Jonilla maattu seuraava? Jari hoitaa tämän.